Viime videossa mä kysyin, että jatketaanko me tätä taloa vai tehdäänkö me kokonaan uusi suurin osa teistä sanoi, että jatketaan tämän talon rakentamista, joten se me tullaan nyt tekemään ja mennään pidemmittä pojat katsomaan, että miten me saadaan siitä oikein aikaiseksi. Ja vaan se on Slinkon, takaisin parissaa. parissa. Viime kerralla me saatiin aikaiseksi tää talo, mikä tässä taustalla näkyy. Silloin mä kysyin teiltä tosiaan, että pitäisikö meidän jatkaa tätä vai pitäisikö meidän tota, niin aloittaa kokonaan uusi rakennelma. Ja suurin osa teistä sanoi, että kannattaa jatkaa tätä. Itse asiassa aika 50-50 tilanne oli siinä, että jatketaanko vai ei. Mutta kuitenkin suurin osa sanoi, että tulee jatkamaan tätä näin. Ja tänään mä tuun jatkamaan tosiaan tätä vähän, koristellaan paremmin ja tehdään tästä vähän parempi. Mä itse en tykännyt ollenkaan tästä terassista, joten se me tullaan ainakin uusimaan. Kautta mitä muuta asioita tullaan uusimaan. Laitetaan tästä näin nämä aidat ainakin uuteen uskoon koska musta tuntuu, että tää on paljon parempi, että se ei ole näin sairaan suuri toi väriero. Joten me tullaan laittamaan tohon noin ää, nämä aidat, sen jälkeen me tullaan tuonne toisella myös vaihtamaan noin aitojen värit. Tai ainakin mä oon nyt sitä, että mun pitää sisustaa tää talo. Eli aloitetaan siitä, että tehdään tolla tavalla ja laitetaan tänne näin lattia, niin me saadaan tehtyä sitten tota sisustusta jostain kohtaa vähän paremmaksi. Ja tässä on tosiaan tulossa kaksikerroksinen talo, eli meillä tulee tähän nyt ensimmäistä kerrosta ja sitten katsotaan tuossa toisessa kerroksessa, että mitä siinä oikein on tulossa. Mutta tähän nyt meillä tosiaan tulee tällainen niin normipuulatti ja mä ajattelin, että se voisi olla ihan hyvä. Ja tossa missä on noita kiviä, niin siihen tulee ehkä seinää, ehkä jotain muuta. Mä en ole vielä päättänyt oikein, että mitä siellä on tulossa. Tehdään se nyt tolla tavalla ainakin toi kohta, niin me saatiin toi lattia tehtyä. Ähm, öö, Sitten kun on toi lattia tehty, niin tänne ainakin tulee toista lattia myös, se tulee tohon kohtaan. Mä luulen, että se on ihan hyvä. Eli tähän katsotaan nyt ainakin alukset, mihin kaikkeen kohtaan sitä tulee. Ja sen jälkeen aletaan miettimään vasta, että, että miten sit noi, niinku, näyttää tuolta loppujen lopuksi tuossa noin alhaalta ja ylhäältä ja muualta silleen. Seuraavaksi meidän pitää ajatella sitä sitten, mihin meillä on tulossa oikein meidän portaikko ylöspäin. Me tarvitaan jostain portaat menemään ylös, mutta sitäkään mä en vielä tiedä tosiaan, että mistä kohtaa ne on oikein menossa. Mutta laitetaan tää nyt tästä näin ainakin kuntoon tuolla tavalla noin, noin ja noin. Ähm, niin nyt me molemmat, molemmat nää... Ähm, lattiat ja nää valmiina. Tohon kohtaan tulee vielä tollanen. Sen jälkeen meillä puuttuu itseasiassa tuolta noin vielä tollanen... Tota noin niin, Ovi, eli tohon kohtaan tulee ovi, jonka jälkeen se on ok. Tähän kohtaan meidän pitäisi jotain muuta myös kehittää sitten tätä aitaa uusiksi, koska nyt meillä on tää vähän hassu näköinen. Ja mä luulen, että me tullaan tekemään ainakin sillä tavalla, että me laitetaan tähän näin just prusepuuta, koska se on mun mielestä ehkä parempaa. Itse asiassa me voitaisiin laittaa tonne asti sitä, eli, eli nyt niin, että laitetaan sitä ihan tänne näin tänne näin reunalle, niin sit, sit, tulee ehkä vielä parempi, eli noin, ja sen jälkeen laitetaan tohon noin, niin siitä saadaan, siitä saadaan meille toi valmiiksi, sen jälkeen siirrytään niin, että me korjataan tää koko aita nyt tällä sprusella, koska mä luulen, että se on, se on sellainen, tota noin, mikä olisi ihan, ihan hyvä tässä kohtaa tehdä. Okei, okay, ja nyt kun me saatiin toi aita vaihdettu, niin sen jälkeen mä luulen, että me siirrytään kyllä kokonaan tuonne sisälle. Ää, me voitaisiin periaatteessa myös tätä alakertaa tai tätä Sisä öö, sisäosa täällä muuttaa. Tänne me voitaisiin laittaa sitten jos kerta tuolla oli. Tuolla oli toisenlaiset. Otetaan vaikka torcheja tai jotain sellaista, jotta me nähdään täällä vähän jotain. Laitetaan tänne näin muutamia tällaisia noin. Niin sen jälkeen me saadaan täältä näin vähän paremmin, mitä täällä oikein on luvassa meille. Jos me tehdään tohon korkeuteen toi, niin se on ihan tarpeeksi matala kellari mun mielestä, että me tullaan tekemään siihen tää Totainen niin lattiataso. Sen jälkeen katsotaan, mitä tänne kellari oikein on tulossa. Tuleeko tänne mitään hienoa vai onko tää tällainen. Tällainen tuota, niin joku systeemi, mä en vielä oikein, oikein, oikein ole päättänyt, mitä kaikkea tänne on tulossa, mutta senhän näkee sitten, sitten tässä näin pikkuhiljaa, todennäköisesti toiputtaa ottaa pois ja laittaa siihen tilalle tollanen. Ja kaikkialle sellaisiin kohtiin, missä mulla on tuota, niin kivilattia, niin niihin tulee joko seinät tai sitten niihin tulee tuota, jonkunnäköinen. Ä, sisustushuonekalu, mikä sitten peittää ton kivilattian, jotta se näyttää siltä, tällä täällä ei kivilattia ollenkaan. Tulee laittaa tää kohtaan seinä. Sitten kun meillä on seinä tässä näin, niin me saadaan siihen sitten rappuset alaspäin. Ja tota joo, tää näin seinä noin, niin sen jälkeen rappuset tulee tästä näin alas menemään tonne päin, tolla tavalla. Ja me voitaisiin käyttää vaikka tätä samaa aineesta, eli tota spruseja. Se voisi olla ihan hyvä. Ja jätetään tämä nyt tässä kohtaa ainakin tälleen. Kautta, jos me myöhemmin vielä tehdään jotain tohon, no, että toi lattia on esimerkiksi joku toisenlainen, koska, koska koska mä en tiedä, onko se hyvä, että se olisi Prusees Prusee, mutta ehkä se on ihan hyvä. Eli tästä näin. Me pitää toivottaa vielä pois sen jälkeen, meillä on tässä tämä koko kellarisysteemiin, sen jälkeen me tarvitaan äh, tota fence ja laitetaan sitä tähän näin, eli tota aitaa, niin me päästään tästä näin tänne alas. Ja täällä on tosiaan nyt se meidän kellari ja tänne tulee vaikka mitä kaikkea hienoa. Eli tosiaan sanoen vähän niinku varasto on täällä näin, noin voi sulkea kaikki tosta noin. Me voitaisiin tehdä tosiaan yläkertaan sitten ne portaat, ne voisi tulla tästä näin sama seinää pitkin, jotta me ei tarvitse paljon niinku näitä seiniä tehdä lisää tai muuta sellaista. Niin tehdään tähän kohtaan meille portaat yläkertaan, laitetaan tosta noin vielä viimeinen. Viimeinen kohta, mihin tulee portaita, eli noin, ja sen jälkeen laitetaan noin ala Osaat, niin sitten toi näyttää, toi näyttää hyvältä tossa kohtaa. Sen jälkeen me pitää vaattaa tästä näin pois nää, jonka jälkeen me voidaan katsoa, että se on vähän niinku silleen, että se voisi olla tuossa reunemassa, mutta se ei oikein, oikeen periaatteessa pysty ole, koska sit kun se on reunemassa, niin sitten se menee tohon noin, tohon noin. noiden toisten portaiden kanssa samaan, niin sit se ei mun mielestä ainakaan näytä ihan niin hyvältä. Itse asiassa me kokeilla sitä kyllä. Se voisi olla itse asiassa ihan, ihan ok ehkä, jolloin me saatais ehkä peitettyä sitten toi jotenkin toisella tavalla. Eli laitetaan tosta noin Tästä näin tällä tavalla noin, niin me laitetaan tuohon noin nämä kaikki portaat, laitetaan tosta noin noin pois, laitetaan siihen takaisin tämä tota, katto, katsotaan miltä tuo näyttää, jos se laittaa tuolla tavalla, ja me voitaisiin tehdä se sitten niin, että kertse on nyt sitten tota materiaalia, niin laitetaan tähän kohtaan seinään myös tätä näin, ja itse asiassa siitä vielä siitä silleen, että siitä tulee vähän sellainen ää, kuvioitu, eli tullaan käyttämään tällaisia tota, Ähm, portaita tässäkin kohtaa, jotta me saadaan siitä vähän hienomman näköinen tuolla tavalla esimerkiksi. Ja sen jälkeen tohon noin vielä tuollainen normi, normiblokki, jolla me saadaan siitä hiukan tuollaisen ähm, erilaisen näköinen. Ehkä, ehkä ihan hieno tuolla tavalla. Tältä puolelta se ei ole mitenkään erikoinen, mutta se ei haittaa meitä tässä kohtaa. Nyt me päästään tästä näin ylös sekä alas, jos me halutaan. Ja tuohon kohtaan me voitaisiin sitten lisätä myös silleen, että siihen tulee, siihen tulee jonkun näköinen seinämä johonkin kohtaan. Itse asiassa nyt me voidaan sitten tehdäkin niin, että me laitetaan tää takaisin, mitä me otettiin pois tuossa Ja laitetaan se seinä sittenkin vaan tota, tähän näin, tähän kohtaan, missä meillä oli se alun Eli tuohon kohtaan, kun tulee seinä, niin sen jälkeen, sen jälkeen toi homma toimii paremmin. Ja me voitaisiin kääntää nämä kaikki nyt sitten toisinpäin. Eli Eli tästä näin, tota, noin voisi olla nyt tolla tavalla, kaksi tällaista, sen jälkeen käännetään tästä näin toi tohon noin, ja itse asiassa noin muut, muut, meni aika hyvin, hyvin tossa kohtaa, joten niitä ei tarvi, niitä ei tarvi sen enempää käännellä, tolla tavalla se voisi olla, niin se on aika, aika hyvän näköinen, eli siinä on tällaisia pieniä, pieniä tota, noin, juttuja, jos sitä haluaa jotain, jotain tolleen hauskasti käyttää. Seuraavaksi vielä täältä yläkerrasta itse asiassa vähän muokata. Tässä on tällä hetkellä tällainen tila, missä meiltä löytyy tuota kattoa, niin mä luulen, että me voitais ottaa se kokonaan umpeen. Sitä me ei tarvita varmaan, se on niin pieni tila, että si siihen ei tarvi sen enempää puuttua. Selkeä meillä on täällä ylhäällä tää joku ihme paikka. Ähm, Sinä sinne me voitais tehdä kierreportaat tyyliin tai tikkaat. Itse asiassa tikkaat vois olla ihan jees, eli tehdä sillä tavalla, että meillä on tässä näin menee tällainen, jonka jälkeen me tekemään siihen niin tikkaat, eli otetaan näin ladderit, sen jälkeen laitetaan ne menemään tästä näin ylös, niin siitä pääsee sitten sitten tänne ihan yläkertaan, jos haluaa. Tänne ei nyt paljon mitään mahu, niin sitä varten se on vähän, vähän niinku turha periaatteessa täällä mitään olla, mutta laitetaan tänne nyt silti latia, jos siellä, si siellä jotain niinku halutaan tehdä. Mä laitan sitä yhden alemmas, jotta se on mun mielestä ehkä paremman näköinen. Eli tänne pääsee nyt tästä näin, jos haluaa. Ja täällä tota noin, niin ei tällä hetkellä oikeastaan ole mitään. Täällä kun me ollaan saatu mun mielestä kaikki nämä seinät ja muut tällaiset kerrokset valmiiksi sillä tavalla, että tänne ei tarvis muita seiniä kauheasti lisätä, ehkä muutamia pieniä, mutta täällä nyt tosiaan me voidaan alkaa tekemään sitten sisustuksia vähän enemmän ja suunnitella. Että mitä nämä huoneet oikein sisältää ja muuta sellaista. Ja ensimmäinen asia on totta kai, että tähän tulee tää eteinen. Me voidaan tähän lisätä tosiaan näitä seiniä vielä hiukasen, jotta me saadaan tästä vähän paremman näköinen. Eli tähän kohtaan esimerkiksi meillä tulee seinää. Sen jälkeen täältä näin me voidaan jatkaa tätä seinää vielä vähän pidemmälle, jotta se ei näytä oudolta tossa kohtaa tolla tavalla. Ja tää seinä tosiaan voisi jatkuu silleen, että periaatteessa meillä voisi tulla tähän nyt sitten jonkun näköinen vaatekaappi esimerkiksi. Eli tosta kun tehdään noin, niin sen jälkeen me voidaan lisätä tähän näin tällainen vaatekaappi tyyppinen. Laitetaan vaikka tolla tavalla tää tähän näin. Ja sen jälkeen tälleen. Tää on sellainen mitä mä oon aika monessa noissa katsojan kaupunkivideoissa muista tehnyt, joten ei varmaan kenellekään kauhean uusi juttu, että mä teen tällaisen vaatekaapin tähän näin, laitetaan siihen niin ovet tosiaan tuolla tavalla, jonka jälkeen siinä on kiva, kiva, pieni systeemi, sen jälkeen me tarvitaan vielä trapdoorit, jotta me saadaan siitä parempi, eli laitetaan trapdoorit vielä sitten tuohon kohtaan tuolla tavalla, jonka jälkeen se alkaa näyttää aika hyvältä, voidaan laittaa tuonne päälle, niin se voisi olla parempi. Noin, niin kun mä ollaan saatu toi tehtyä, niin seuraava asia, mitä me tullaan tekemään, on sitten, katsotaan, että tästä kun mennään sisään, niin me tarvitaan tähän totta kai joku näköinen matto, jota laitetaan tähän näin mattoa. Ää, maton väri, sille, nyt ei sen enempää väliä ole. Laitetaan vihreä tähän vaikka, niin se voisi näyttää aika hyvältä. Joten laitetaan tuolla tavalla vaikka tähän näin mattoa, sen jälkeen tästä pääsee sitten menemään tuonne noin, noihin kaikkiin muihin paikkoihin. Ja tosiaan seuraava asia, miten voitaisiin tehdä sitten, olisi, että me valitaan, että mitä kaikki huoneita täällä on tulossa. Tänne voisi tulla ainakin yksi sellainen... Ää, tyyliin makuhuone -tyyppinen. eli tohon kohtaan voisi tulla seinää sen takia, koska siinä oli just toi tota noin, niin, kivi siinä kohtaa, selkeä tähän kohtaan mä en oikein tiedä vielä mitä tulisi, siihen voisi tulla joku matto tai jotain sellaista, ton seinä voisi hiukan lyhentää sen takia just, koska muuten se tulee vähän, vähän pitkäksi, jos miettii, että tässä ei ole kauheasti tilaa, jolloin jos ton tekee tolla tavalla, niin sen jälkeen tähän voi lisätä uuden maton, sen voisi olla vaikka nyt sitten oranssi, näin maton väreillä ei silleen mitään väliä, mutta laitetaan tää nyt tähän kohtaan tällä tavalla, ja sen jälkeen kun me saadaan se tehtyä tosta noin, niin se voisi olla tyylin tonmallinen mallinen tossa kohtaa. Sen jälkeen laitetaan tänne näin ää, meille tohon kohtaan, katsotaan kumpaan kohtaan on parempi laittaa ovi. Jopa kumpa kohtaan meillä pitää tulla seinä. Seinä voisi tulla tyylin tohon noin, koska siinä, siinä, meillä on vähän vielä outoa, että toi kaappi on tolleen. Yksi yksin tuossa noin, niin siihen tulee seinää, sen jälkeen meillä tulee tämän kohtaan ovi, se ovi tulee tuohon noin, jonka jälkeen me tarvitaan tuohon ylös vielä seinää, ja sen ylös olevan seinä voi olla tuohon noin, joo, siitä tulee, siitä tulee, meidän ensimmäinen tuollainen huone, mihin pääsee sisään, ja siellä voi sitten olla kaikkea hienoa mahdollista, mitä me sitten keksitäänkin. Ton huoneen jälkeen me pitäisi tehdä varmaan keittiö, ja sen jälkeen jonkun olohuone, ja ne voisi tulla tähän nyt alueelle, mitä tässä löytyy. tos tuossa no vaikka tätä puuta, laitetaan sitä tähän näin tällä tavalla, tehdään tästä nyt vähän isompi sova, normaalisti, sen takia koska, koska tämä nyt mahtuu olemaan vähän isompi sen jälkeen kun mä saan toi tehtyä, niin seuraavaksi sitten lisätään siihen vielä ää, toiset portaat, jotka on sitten kvartsista, Laitan tuohon noin tuollaiset, sen jälkeen lisätään siihen niin meille maalaus mikä tulee sitten olemaan se TV itsessään. Ja sitten kun mä oon saanut laitettua, niin siinä on periaatteessa meidän ensimmäinen sohvapaikka tossa, niin sitten on noin kaikki mahdolliset jutut. Sen tänne voi lisätä myös vielä vähän sen tota mattoa, jotta siitä tulee vähän hienomman näköinen, koska muuten se on vähän tylsä. Niistä tulee on muuten tosi värittömiä, jos ei tänne yhtään lisää mitään mattoja ja muuta sellaista, joten sen takia mä yleensä lisään niitä aika paljonkin. Ja sit kun mä saadaan toi tost noin valmiiksi, niin voidaan katsoa, että mihin me sitten tulee meidän tota noin, niin ruokailutilat, niin ne tulee sitten tänne näin. Voitaisiin tehdä tähän näin niin kun sellainen kunnon, kunnon ruokapöytä tai sellainen ja sen lisätä tänne näin meille meidän keittiötarvikkeet ja muut sellaiset. Joten tota noin, niin joo, lisätään tohon noin nyt ainakin tällä tavalla. Niitä voisi sitten vähän muokata siinä kohtaa. Yleensä mä teen silleen just, että mä laitan aluksi noin kaikki kaikki tarvittavat tälleen suoraan vaan ja sen jälkeen mä alan siihen niin kaikki, kaikki niitä ähm, juttuja mitä siihen sit tarvitaan, esimerkiksi siihen tarvitaan furnase Niin nää tosiaan mä nyt lisäilen tähän näin, yleensä mä laitan ne jotenkin vaan silleen että mä laitan tuo vaikka yhden sen jälkeen jos mulla tulee tota noin ka tällainen Kaldrin juttu, niin se pitää olla kohtaa, mihin pystyt laittamaan ton tripwirein. Sen jälkeen tähän näin meille tulee tollanen, jonka jälkeen toi näyttää aika hyvältä tässä kohtaa. Voidaan lisätä, upsista, voidaan lisätä siis tosta noin tollanen tollanen vaikka, niin me saadaan siitä ehkä paremman näköinen, tosta tulee aika iso keittiö. Ja niin kuin mä saanut tuon tuohon on tosiaan laitettua, niin seuraava juttu, mitä me voitaisiin tehdä, olisi vielä itse lisätä tuohon noin sellainen juttu kuin tällainen pieni sarke, mihin sitten voi mennä porukat istumaan siinä, niin, tota, no, niin vaikka tähän näin muutamat tuolit tällaiset, jotta siinä voi sitten istua ja syödä jotain ruokaa ja muuta sellaista. Ja sitten kun mä sanon sen tehtyä, niin mitäköhän muuta tänne tarvittaisiin vielä? Me tarvittaisiin se iso ruokapöytä totta kai, joten me voitaisiin ottaa itsellemme esimerkiksi täältä näin tällaisia fencejä. Laitetaan niitä nyt tässä kohtaa vaikka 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 tosta noin. Laitetaan tähän näin tällä tavalla muutamat, muutamat aidat tänne näin. Sen jälkeen kun saadaan ne tehtyä, niin niitä voi laittaa tässä kohtaa sitten ruokapöydän. Voisi ottaa vaikka villaa tai itseasiassa tota noin, mattoja taas. Otetaan mattoja tällaisia. Sen jälkeen me tarvitaan asiassa myös tota noin, narua, jotta me saadaan tehty tosta oikeanlainen systeemi. Eli tota noin niin, Otetaan noin tosta noin, laitetaan tänne narua alle, jonka jälkeen me saadaan laittua mattoa tähän näin päälle, tämän koko systeemin päälle, jonka jälkeen siinä on meidän ruokapöytä tässä kohtaa, ja siihen voitaisiin lisätä sitten muutamia, muutamia tuoleja. Otetaan nyt tässä kohtaa vaikka tällaiset vaaleet tuolit, me voitaisiin nämä vaaleet lisätä myös tähän näin. Eli laitetaan tuohon noin tuoleja, tolla tavalla sen jälkeen lisätään tähän näin ympärille vielä, vielä muutamia tuoleja, jonka jälkeen mun mielestä tässä tulee aika, aika hyvän näköinen tolla tavalla. Ja tota noin, niin joo. Siinä on periaatteessa alakerta tässä kohtaa aika kokonaan. Voitaisiin lisätä tuohon noin vielä yksi ainakin taulus, Vaikka tollanen taulu voisi olla siinä hyvä. Sen jälkeen mennään tänne näin. Lisäälläks me tänne jotain. Tänne ei tarvi mitään erikoisempaa. Tähän me voitaisiin tehdä tosiaan meidän ensimmäinen makuhuone tai sellainen. Ja tosiaan tämän voisi tehdä sillä tavalla esimerkiksi, että lisäilee itselleen tähän näin ensin tuota pöytää. Se pöytä voisi laittaa tähän näin. Voisi tehdä tässä kohtaa silleen, että käyttää tällaista spruseja, jotta laittaa noin sen takia, koska muuten toi ja nä jää näkyviin tonne noin, laittaa tuohon noin tollasen, sen jälkeen kun sen saa tehtyä, niin lisäällään tähän näin vielä sänky meille. se voisi olla tossa kohtaa, niin se on aika hyvä, sen jälkeen muutama, muutama pieni maalaus tänne näin, ei ehkä ihan noin iso tässä kohtaa, Tollonen pieni, katsotaan jos olisi joku fiksumman näköinen kuin toi, eli tollanen vaikka, sen jälkeen voisi lisätä yhden tosi pienen maalauksen tohon noin, itse asiassa meidän pitää laittaa tohon myös, noin, niin saada siihen tollanen. Niin tää on aika ok tällä tavalla. Ja jos halutaan, niin voi lisätä jonkun pienen maton tänne näin. Mä laittaa vaikka liilan. liilan. maton tohon noin, niin siitä tulee ihan, ihan hyvän näköinen varmaan tolla tavalla. Niin nyt tässä on tosiaan tollanen, ja sitten tässä on tää sänky, missä voi nukkua. Lisää tohon noin tollasen, sen jälkeen ottaa täältä Itselleen vaikka tulee pienen pieni kukkasen lisää sen tohon noin, niin se on aika hyvä. Siinä kohtaa siihen voi lisätä sitten jotain muuta, muuta, jos sellaista haluaa. Ja nyt niin kun me ollaan tosiaan saatu tässä näin tätä alakerta tehty, niin me voidaan siirtyä tonne yläkerran puolelle. Sinne yläkerran puolelle me voitaisiin tehdä kaikkea mahdollista, mutta sitä ennen mä laitan tohon noin nyt jonkun pienen taulun, jos mä löydän jonkun kivan tollasen vaikka, niin siinä on pieni tollanen taulu tässä kohtaa. Itse asiassa tohon kohtaan me voitaisiin lisätä myös yksi taulu, laittaa tohon noin tollanen, niin saada tosta vähän, vähän kivemman näköinen ehkä. Ja tänne yläkerta sitten alakerrassa nyt sitten löytyy meille noin tota kaikki ruokailutilat ja muut sellaiset, niin yläkertassa me voitaisiin tehdä jonkunnäköinen lukunurkkaus, ehkä toinen tota niin Ja täällä nyt ei itse asiassa paljon mitä voikaan tehdä, kun täällä on aika paljon näitä näitä tota noin, niin, äm, joka puolella, niin ei pysty kauheasti erikoisempia tekemään. Joten me voitaisiin tehdä tästä näin itsellemme yksi huone, koska tämä nyt näyttää siltä, että tähän sopis yksi sellainen. Joten tehdään tästä näin, tota, laitetaan kiinni se tosta kohtaa. Sen jälkeen laitetaan tähän näin meille uusi ovi, josta me sitten päästään tänne sisään. Ja sitten sinne tehdään meille oma tollanen pieni huone. Ja itse asiassa nyt niin kun me lisättiin tuohon yksi tuota, niin huone, niin sen jälkeen tänne ei paljon enää jäänytkään tuota, noin, tilaa tehdä mitään eri joten me tullaan tekemään tähän näin vaan jonkunnäköinen pieni lukunurkkaus sellainen. Eli tänne tarvittaisiin siinä kohtaa kirjahyllyjä, eli otetaan bookshelves täältä näin. Laitetaan niitä muutamia ainakin tohon noin tolla tavalla. Sen jälkeen voitaisiin laittaa tämä kohtaa meille vähän isompi kirjahylly sen takia, koska siihen selkeästi mahtuu sellainen. Ja sen jälkeen tänne myös sama juttu laitetaan tohon noin tuollainen pieni kirjahylly tossa kohtaa. Ja itse asiassa tota voitaisiin hiukan kyllä Uh, muuttaa sillä tavalla, että se laittaa tyyliin tollaseksi, niin siitä tulee ehkä paremman näköinen. Tuonne ei olla noin leveä. Sitten tänne lisällään vaikka tollanen pieni tuoli tohon noin. Sen jälkeen lisällään tähän näin sellainen pieni sohvatyyppinen. Voitais laittaa tohon pöytää. Tolleen niitähän siihen niin tollanen pieni Pieni systeemi tolla tavalla, noin. Niin tässä on nyt molemmilla puolilla sit pieniä pöytiä, tossa noin. Ja sen jälkeen tänne voisi lisätä myös yhden, yhden pienen toton, niin maton ja sellaisen, noin. Laitetaan tuohon noin, tolla tavalla toi. Ja sen jälkeen katsotaan, mitä me seuraavaksi saadaan tehtyä. Me voitaisiin lisätä myös tota, vähän tota aitaa, jotta ei tässä näin tipu niin helposti. Laitetaan tuon noin, niin siitä ei myöskään pysty putoamaan. Sen jälkeen ää, lisätään muutamat muutamat tota, niin tällaiset taulut myös tänne näin laitetaan tuohon vaikka tollanen sen jälkeen tällä puolelle me voitaisiin laittaa joku yhden kokoinen vaikka tohon noin, koska siihen sopii selkeästi yksi sellainen noin. Sen jälkeen kun me saatu toi noin hoidettua, niin sen jälkeen meillä on enää niin muutama paikka, mihin me tullaan laittamaan tavaroita. Tullaan tänne näin laittamaan meille sänkyä, eli otetaan tänne uusi sänky, voidaan ottaa tässä kohta vaikka tällainen limenvärinen. Tästä voisi tehdä itse asiassa aika samanlaisia, mitä tuolla toisessakin oli, paitsi sellainen muutos, että laitetaankin toi pöytä vähän eri päin, eli se pöytä tulee näin päin, siitä tulee vähän erinäköinen. Tuohon noin tollanen ja sen tarvitaan yksi. Itse asiassa ei tarvi mitään muuta kuin tollasen, niin se on ihan ok. Noin. Sen voidaan lisätä siihen myös tollanen pieni tota, flower potti ja sen jälkeen joku pieni kukkanen siihen myös. Eli otetaan täältä näin vaikka nyt tässä kohtaa keltainen tollanen pieni, Pieni kukkana laitetaan setoon noin ja tästä tulee mun mielestä ihan, ihan hyvä tällä tavalla. Ja viimeisenä vielä lisällään tänne näin sitten totanani, alakertaan arkkuja, koska sinne tänne totanani, tulee tällainen pieni varasto. Eli laitetaan tänne näin nyt vaikka tällä tavalla ensin arkkuja muutamaan kertaan pinoon, jonka jälkeen voidaan katsoa vähän tarkemmin, että mitä tullaan tekemään tänne. Mä luulen, että me tehdään sillä tavalla, että tänne tulee tällaiset kivat, kivat systeemit, jotta ne jakautu tolleen paremmin noin arkut ja muut sellaiset, eli otetaan tosta vielä toi arkut takaisin taas itse asiassa voitaisiin tehdä niin, että se tulee tohon kohtaan, jonka jälkeen me voidaan muuttaa sitä tuolla tavalla, laittaa tuohon noin toinen, sen jälkeen ottaa tuolta noin pois toi, jonka jälkeen me saadaan siihen niin laitettu tollaset noin, ja sen jälkeen lisätään tuohon noin tollaset, jonka jälkeen me saadaan noin laitettu aika hyvin tuolla tavalla, sen jälkeen lisätään noihin kaikkiin päälle vielä tollanen. Tota noin, niin puujuttu, laitetaan tohon noin vielä toiset arkut tolla tavalla, siihen niin sama juttu tollanen ja puu noin. Okei, okay, itseasiassa itse me voitaisiin lisätä myös tuohon noin koko tuo juttu puulla, jolla se näyttää ehkä vielä vähän paremmalta tolla tavalla. Ja sitten äh, puolelle, jos jotain kehittelisi, niin se olisi myös aika hyvä juttu. Mä ajattelin, että me voitaisiin laittaa siihen jotain maalauksia myös muutamia. Ja sitten katsoa ehkä joskus myöhemmin, jos siihen jotain lisää pitäisi tehdä vielä. Eli laitetaan tänne näin nyt vaikka tollanen maalaus ja sen jälkeen täältä näin vielä. Sitten kun on tää sisäänkäynti, niin tänne voisi myös kehitellä jotain äh, hienoa. Laitetaan tällaista punast mattoa vaikka tähän näin. Tohon sopii mun mielestä varmaan tällainen aika hyvin, joten laitetaan sellainen tohon noin. Ja sen jälkeen tällä puolelle vielä toinen matto. Niin laitetaan sellainen tähän näin nyt tolla tavalla. Ja sen jälkeen voitaisiin lisätä tänne muutamia tällaisia istuinpaikkoja, missä voi istua, jos haluaa. Tuollainen yksi penkki ja sen jälkeen laitetaan tänne myös vielä muutamat noita kirjahyllyjä. Niin sen jälkeen tämä näyttää aika, aika hyvältä paikalta täällä kanssa. Eli laitan tohon noin pieni, pieni kirjahyllysysteemi, jos tänne näin tosiaan haluaa myös tulla lukemaan kirjoja ja muuta sellaista, niin täälläkin pystyy sitä sitten harrastamaan. Tosiaan nyt niin kun mä saatiin tässä näin tehtyä, niin meillä alkaa olla aika hyvässä tilanteessa eli meillä on kaikki mahdolliset huoneet täältä tehtynä, niin viimeinen asia mitä me pitää vielä lisäällä myös on se, että me tehdään tonne ulos vielä myös jotain pieniä lisäyksiä eli me tullaan ainakin tekemään tänne näin nytten niin muutamat tuolit, jotta me saadaan tästä paremman näköinen ehkä tänne olisi voinut lisätä jotain kasvillisuutta, muuta sellaista ähm, ja mitäkään tänne sitten pitäisi lisätä vielä toi voisi tehdä tollasen, laittaa sinne niin vaikka jotain jotain tällaisia pieniä puskeja, laitetaan tuohon noin tällä puolella tollanen ja täällä, tonne vaikka yksi tollanen saada itse asiassa paremman näköinen, kun siellä laitetaan muutamia, muutamia, puita tähän joka puolelle ja sama juttu sitten tälle puolelle laitetaan tänne näin myös kulmaan tollanen ja tohon noin noin, niin siitä tulee, siitä tulee vähän ehkä hieman näköinen tolla tavalla. Ja niin kun me saatiin tosiaan noin tuosta noin tehtyä, niin sitten ähm, me voitaisiin lisätä tähän näin vielä jotakin, mutta se, että mitä siihen tulisi, niin se on hyvä kysymys, mä en oikein sitä tiedä. Yksi juttu ainakin, mitä me voitais tehdä, on, että me lisätään yksi pieni puu tähän näin, jotta tästä tulee ehkä vähän paremman näköinen sille, että tuohon laitetaan tollanen, jonka jälkeen itse asiassa laitetaan vielä korkeammaksi noin. Niin sen jälkeen lisätään tähän näin tällainen pieni puu meille, jotta me saadaan tästä vähän, vähän paremman näköinen, jotta... Jotta siitä ei tule niin sellainen tylsä, tylsä, paikka, niin laitetaan tähän näin tällainen, laitetaan noin. Sen jälkeen täältä puolelta myös kolme, noin. Niin sen jälkeen me saadaan tästä aika, aika hyvän näköinen tässä kohtaa. Eli laitetaan tolla tavalla noin. Ja sitten lisätään täältä näin vielä viimeiset, Viimiset tota niin lehdet tähän näin. Eli tohon kohtaan tollanen pieni, pieni systeemi, jonka jälkeen toi on meillä sitten puu tossa noin pihalla ja sitten vielä tosiaan tähän jotain päälle pitäisi lisätä, se on vähän tällä hetkellä tylsän näköinen ja siihen voisi sitten lisätä meille tällaisen pienen äh, Dark Oak tällaisen systeemin, jonka jälkeen me pystyttäisiin laittamaan tätä koko aitaa yksi tänne päin, mun mielestä se voisi olla aika hyvä tässä kohtaa eli otetaan noin tosta pois, laitetaan noin, sen jälkeen voidaan miettiä että jos siihen pitäisi lisätä jotain muuta, niin se on sitten, se on sitten se ajan murhe ja laitetaan tähän näin vielä sitten meille tosta noin aitaa. Laitetaan tollanen pieni, laitetaan siihen niin tollanen. Sen jälkeen lisätään tähän näin vielä totta noin, niin muutamat, muutamat penkit. Eli otetaan tosta vaikka tollanen, niin laitetaan tähän näin. Tähän ympärille tällainen pieni, pieni systeemi. Ja laitetaan siihen niin vielä jonkun näköinen jonkun näkönen tota noin niin pöytä, eli tosta noin laitetaan noin, niin se on aika hyvä siinä niin ja tota noin, joo, tällä kertaa me saatiin vähän niinku tollaista aikaiseksi tota sisäosaa voitte kertoa mitä olette mieltä tästä sisäosasta tuliks tästä hyvä, huono vai hyvin huono mä en oikein ite tiedä mitä mä oon mieltä tästä tää on ihan tällainen ok ok rakennelma, ois voinut ehkä vähän paremmi, parempi olla, mutta tota mutta tässä kohtaa tällainen, joten tota noin niin me tullaan nyt tässä kohtaa tekemään tosiaan niin, että me tullaan lopettelemaan tämä video ja taas sama juttu kysy kyselyä on, että haluatteko nähdä, että mä jatkan yhä tätä rakennelmaa? Jos te haluatte nähdä, että mä rakennan tätä rakennelmaa vielä lisää, niin kertokaa, että mitä te haluatte nähdä, että mä lisään siihen. Jos te haluatte nähdä muuden rakennelman rakentamaan, niin voit kertoa myös, mitä te haluaisitte siihen tekemään. Ja päätä vielä kysely oikein yhdessä, mitä mieltä olitte tästä rakennuskerrosta tällä kertaa, tuliks tästä hyvä vai huono vai mitä mieltä olette siitä. Ja, ja joo, ei mulla muuta, me tullaan näkemään seuraavissa joka puolella kaikkialla ja siihen asti se on. Moy? Cut.